Moi taas! Hei, arjen kiireiden keskellä kenkien hoito jää usein retuperälle. Kaikki kengät tarvitsee kuitenkin hoitoa. Ja nyt tavataankin Martto ja Hanna Pikkarainen, joka kertoo kuinka saat pidettyä kengät hyväkuntoisena pidemmän aikaa. Hei Hanna, mun on myönnettävä, että mä oon surkea pitämään mun kengistä huolta. Mistä mun kannattaa lähteä liikkeelle? No heti ostohetkellä tarkista myyjältä, että miten niitä kenkiä hoidetaan ja onko sulla sellaiset aineet ja välineet kotona. No ainakin keväisin ne suolatahrat on, ne löytyy melkein jokaisesta kengistä. Millä mä pääsen niistä eroon? Heti tuoreeltaan, niin esimerkiksi marseisaippualla tai etikkavesiliuoksella, niin varmasti lähtee. No sit kun on nahkakengät, armeijasta tuttu juttu eli plankkaus. Miten plankkaan kengät oikein oppisesti? No ensinnäkin kenkien täytyy olla puhtaat ja kuivat ennen kuin ne plankataan. Ja sitten se plankki levitetään pyörivillä liikkeillä ja sen jälkeen annetaan kuivahtaa ja sitten harjataan ja kiillotetaan sitten vielä sen jälkeen. Ja plankki valitaan sen mukaan, että onko sulla nyt kuinka kulahtaneet tai naarmuset kengät. Eli semmoinen pikaplankki tai väritön riittää, jos on vaan vähän huoltoa. Ja sitten toisaalta, jos on enemmän jotain naarmuja tai muuta vastaavaa, niin sitten täytyy ottaa semmoinen kengänvärinen plankki. No okei. Mitäs muita vinkkejä sulla on kengän huoltoon? On hyvä olla useammat kengät, eli ettei tallailla samoilla kengillä joka päivä, eli ne saa sitten kuivahtaa ja levähtää siinä välissä. Ja sitten on hyvä avata narut, kun sitoo kenkiä tai laittaa kenkiä jalkaansa. Ja kenkälusikkaa voisi olla hyvä käyttää. Kengät säilytetään ilmavasti, ettei sullota mihinkään muovipussiin, vaan ne voi olla vaikka paperipussissa tai laatikossa. No tämmöiselle tennarifriikille kuin minä, voiko mä pestä koneessa kenkiä? No sekin on hyvä tarkistaa, en sieltä myyjältä ihan ostohetkellä, mutta aika monet tänä päivänä saa laittaa koneeseen. Eli suojaa uudet kengät hoitospreillä, muista plankata ja hoitaa kenkiä usein ja anna kenkien levätä. Kaikille hyvät kaupat, tori.fi.